Kattoikkuna työkalusta on tullut entistä monipuolisempi ja johdonmukaisempi. Sen käyttöliittymä on nyt samanlainen kuin ovia ikkunatyökalun. Kattoikkunan asetusikkuna muistuttaa nyt enemmän oven ja ikkunan asetusikkunoita kuin tavallisen objektin. Kattoikkunoita voi vapaasti asettaa sekä kattoihin että kuoriin. Pinnan muodolla ei ole väliä, sillä sen asettaminen onnistuu jopa viivoitinpintaiseen kuoreen. Kattoikkuna asettuu automaattisesti pinnan kaltevuuteen. Kattoikkunoita voi myös siirtää vapaasti. Siirrettäessä ne mukautuvat uuteen kaltevuuteen itsestään. Jos siirrämme kattoikkunaa monilapekkaton toiselle lappeelle, se kääntyy oikein uutta pintaa vastaavaksi. Kuoriin asetettaessa kattoikkunan voi kiertää ympäri käyttämällä käännä kuoressa komentoa. Tällä tavoin sen voi asettaa joko kuoren ulko- tai sisäpintaan. Tietyt kattoikkunatyypit on ohjelmoitu hyödyntämään karmin korkeuden parametria. Se toimii sekä kattoihin että kuoriin asetettavissa kattoikkunoissa, mikäli kattoikkuna on tyypiltään oikeanlainen. Parametrin vaikutus nähdään tässä kuoreen asetetussa kattoikkunassa. Parametri voidaan kopioida katossa olevaan kattoikkunaan, jolloin sen vaikutus on samankaltainen.